tämmönen speed-checki. Nyt on tää oikea, koska loppuu akku kännykasta. Koska mä nyt kuvaan tällä kännykällä. Niin. Tässä on tämmöiset Districtin kultaiset käsikripit. Ne on tosi hyvät. Tässä on tommonen. Sitten District V3 baari. Ja oota, mikä se tämä oli? Oliko tää Addict? Vai oliko tää Luki? En muista, ei varmaan ollut Luki. En muista mikä tää oli. Vai oliko tää Blunt? Blunt. Ei tää ollut Bluntin. Ja sitten Bluntin vihreä headsetti. Tää on tosi hyvä taas. Sitten niin, ylhäältä alas. No aivan sama. Sitten Districtin punainen tämmönen dekki. Ja ihan hyvä jarru. En oo vielä käyttänyt paljon. Sitten Crispin tämmöiset renkaat. Sama täällä päässä. Sitten on myös Crispin haarukka, eli forkki. Tämmönen hyvä. Sairaan hyvä siis. Ja niin, Districtin jarrukin. Niin, mä oon ohi sanossa. Kaikkihan nyt tietää, että tommonen on dissun jarru. Sitten kenkä. Tää on tämmönen en mä tiedä minkälainen merkkinen kenkä. Aivan sama. Tämmönen se. Ja tietenkin ainahan pitää näyttää dekin pohja. Mä sain sen sitten tänään. Elikkäs, tää ei oo vielä kulunut paljon. Pystynköhän mä tätä näyttää? Niin tässä on tämä pohja. Renkaatkin pyörii ihan mukavasti. Huomattakohan te? Näin. Niin, ei tää oo kyllä kulunut paljon. Niin. Tässä oli se scooter-checki. Nyt alkaa tuulee aivan vitusti. Moro.